Arska ahma oli ällikällä lyöty. Apulaiset oli jäädytetty ja Pete uhkaili. Antaudu sovinnolla, arska ahma. Et mahda meille mitään, sanoi Pete. Höpö, höpö. Peli ei ole vielä pelattu, toitotti arska. Unohditte, että minulla on teidän sorsaveneenne. Älä vain koske nappuloihin, kielsi Pete. Juuri silloin ahma käänsi lentovivusta. Onneton arska ahma sinkoutui pilvien tasalle pää alaspäin. Onneksi ahman paidasta purkautuva lanka tarttui auton puskuriin ja esti arskaa lentämästä avaruuteen asti. Auttakaa minut alas, karvat tippuvat. Sitä paitsi minulla on korkeuskammo, vatsaa vääntää. Ja pelkään, että haukka nappaa häntäni. Mautsi. Katsos tätä. Hoo. Entä sitten tämä? Mautsi. Mitä saiti nyt sanoo? Auttakaa minut alas, karvat tippuvat. Ahma hinattiin kaupunkiin. Velho Jeppe rakensi kaukosäätimen, jolla arska saatiin pudotettua alas hankeen. Ilmassa roikkuminen oli tehnyt roikaleen niin kipeäksi, ettei ahma voinut enää kiipeillä puissa eikä tuntureilla. Vaaraton arska ahma kutsuttiin mukaan juhliin. Ahma pahma pakana. Plats. Pete, Pontiak ja Velho Jeppe nautiskelivat silmukkaräiskäleitä ja pitivät seuraa arska ahmalle. Mikään ei voita lapponialaisia silmukkaräiskäleitä, innostui Velho Jeppe. Mihin sinun ruokahalusi on kadonnut? Sain lentoveneestäsi pahan korkeuskamman. En voi enää ikinä syödä mitään, mikä on hetkenkin kieppunut ilmassa. En edes silmukka räiskäleit. Hau!
Odotapas, kunnes isä tulee kotiin. Jäkä. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Sai. Ja tässä oli tämänkertainen seikkailu. Jos haluat aloittaa alusta, paina tästä nappulasta. Jos haluat lopettaa, paina tästä nappulasta. Hei hei!